No tervepä terve vaan. Tervetuloa mukaan ensimmäiseen suomenkieliseen soitinlaite-esittelyvideoon. Edellinen soitinlaite-esittelyvideo, jonka teinkin, niin oli englanniksi ja siinä käsiteltiin tätä samaa vahvistinta, joka tällä hetkellä kuvassa näkyy. Eli Randall RG60, 70-lukuinen transistorikombo Amerikoista. Omanlaisensa köyhän miehen Deluxe Reverb, näin niin kuin ominaisuuksiltaan. Viimekertaisessa videossa niin siinä oltiin minun kerrostaloasunnossa ja eihän siellä voi kovin kovalla vahvistinta pitää. Tällä kertaa ollaankin sitten maaseudulla, kotitalossa. Vanhemmat istuu alakerrassa katsomassa telkkaria, joten ei nyt pietä ihan niin helvetinmoista meteliä. Mutta itse asiassa vahvistin on suurin piirtein yhtä kovalla kuin se oli viimekertaisella keikalla, jossa tuo oli minun päävahvistimena. Sen läpi soitin sekä kitaraa että urkuja, niin ehkäpä nyt saatte vähän paremman käsityksen, että minkälaisesta vahvistimesta on kyse. Ja ei pelkästään, että kuulla, että miltä se vahvisti itsessään kuulostaa. Mulla on tuossa pedaalilaudassa muutamia efektejä, niin minä vähän niitä soittelen läpi. Niin kuulostellaan sitten, että miltä ne efektit kuulostaa tuon vahvistimen läpi. Katsotaan tuon vahvistimen potikoita tällä hetkellä tarkemmin. Eli että tämä vahvistin pysyisi mahdollisimman puhtaana, niin master volume, master sustain on käännetty 10. Ja sitten gain, tai volume, niin se on mahdollisimman pienellä, niin tällä saadaan vahvari pysymään puhtaana. Jos tämä väännettäisiin toisinpäin, niin sitten tulee sitä 70-lukuisessa trankkusarjosoundia, voidaan sitäkin tuossa koklata, että sehän nyt ei välttämättä ihan kaikkien mieleen ole, mutta se on oma aikansa juttu se. Treble ja basso on suurin piirtein samassa, että no treble on pikkasen vajaa 5, vähän se on semmoista piikikkyyttä vähennetty, ja basso on sitten noin 5. Vahvari oma kaiku on 0, ja tämä ihan sen takia, että kun mä tämän ostin, niin siinä oli jo silloin kaiku oli rikki. No, minähän ruuvailin sen sieltä irti ja katselin, että onko se nyt ehjä, että onko sieltä jousia irti tai muuta, onko mahdollisesti plugit, jotka menee vahvistimesta kaikutankkiin, onko niissä jotain halkeamia tai muuta. Sen enempää en itse pystynytkään tekemään, kun ei ollut edes yleismittaria. No minähän kiikutin tämä paikalliselle vahvistin korjaajalle ja hän totesi, että joo, tankki on kyllä kuollut, mutta sitten Tossa ne piirilevylläkin on jotain komponentteja rikki, että siinä menisi melkein päivän homma, että hän sen fiksaisi kuntoon ja sitten ehjä tankki, niin laskeskeltiin, että sille huollolle tulee enemmän hintaa kuin mikä oli tämä vahvistimen hankintahinta, niin että selvä peli. Otetaanpas jatkossakin kaikuefektit pedaaleista. Siitäpä aasinsiltana sitten katsomaan, että mitä meillä täällä pedaalilaudassa tällä hetkellä on. Ekana meillä on Spaghetti Futs, eli Mosrite Futsorite klooni. Ampias pesä futsi siis. Perinteisesti 60-luvun henkinen. Moerin Viritin. Sitten Moerin Yellow Comp kompressori. Tuota käytän suhteellisen vähän. Vähäsen tasapainottamaan saudia ja pikkasen nostamaan. Jossa on pikkainen volumen nostopiikki. Sen jälkeen tuleekin sitten Rolandin Space Echo. Ja tuolta jos piuhoista nähdään, niin kitarasignaali menee tonne vasempaan inputtiin, mutta mitä tänne oikeeseen tulee? No tää nyt on tässä tapauksessa kuriositeetti. Eli tuolla on Moerin ABY-pedaali tällä hetkellä niin Y-asennossa. Käytän tuota, että liitän urut kiinni tähän, saan summattuna 9 kanavaksi, niin ne menee sitten tähän Space Echon niin kuin toiseen kanavaan, oikeanpuoleiseen kanavaan. Ja se toimii sitten samalla niin vähän niin kuin noise gateina, että jos toi Space Echo ei ole päällä, niin silloin tuo urkukanavakin vaimenee, mutta kitarasignaali menee läpi, kun se on laitettu niin, että monosignaali menee joka tapauksessa tosta. No sitten tuolta mono-outputista menee tällä hetkellä lainavehkeeseen. Tämä on mulla kaverilta lainassa Electro Harmonicsin Oceans 11 Reverbi. Tuosta otan sekä tremolo että sitten jousikaikummallinnusta. Sitten viimeisenä on Moerin Graphic Q. Ja tässä, kuten huomataan, niin EQ:ssa ei ole suurta muutosta, mutta sitten tuo
volumepatikkaa väännetty isommalla, eli tää on mun volaboosti täällä lopussa. Ja ensimmäinen kysymys, ennen kuin voi tietysti lähteä yhtään mitään soittamaan, niin tulee, että no milläs kitaralla sä nyt sitten soitat? No niin, eihän se, näkyykö se nyt kuvassa kunnolla ollenkaan. Eli Greenin Jazzmasteri, tai J-Master, niin kuin se oikea malli. Tallan olen vaihtanut, ja sitten mikit on vaihdettu itse käämittyihin P90. Ei tosi minun käämimiä, mutta... Ja tykkään soittaa aika paljon tällä väliasennolla, eli sekä kaula että tallamikki on tällä hetkellä käytössä. Tollanen on tuo perus puhdas soundi, minkä päälle on aika kiva lähteä rakentamaan. Tietysti kun tuossa vahvistimessa nyt ei ole midle-säätöä ollenkaan, niin se ehkä pikkasen on notkolla ja vähän tonne Fender-suuntaan taipuvainen. Mikä on ihan kiva, koska meillä bändissä toinen kitaristi soittaa Voxilla, niin siinä riittääkin sitä midleä sitten vähän enemmän. Mutta laitetaanpas tosta nyt vaikka toi Space Echo siihen päälle. Ja siihen vielä vähän tätä Moerin Yellow-komppia eteen. Laitetaan sitten tosta Electro Harmonixin Oceans 11 niin tremolo-efekti. Taas sit sama pedaali, mutta laitetaan sinne jousikaiku. Päästäänkö tonne surf-maailmoihin. Ei vielä mäjähtele. Hyvä. Pistetään sitten vielä futsilla koreasti.
No niin, tehdäänpäs tähän loppuun sitten, mitä se vahva itsessään kuulostaa säröillä. Eli käännetään sitä potikat toistepäin. Eli se nyt ei ollut ihan kaikkein sitä siisteintä mahdollista, mutta kyllähän siitä voisi tommoset vanhahtavat 70-80-luvun hardcore punk soundit kaivella. Koska vaan vähän se EQ:lla korjailua edestä, että saadaan ärsyttävimmät taajuudet pois, niin
Kyllä sillä tukka pölähtää. Mutta tämä tällä erää. Palataan myöhemmin uudestaan.